Mitä Valtteria kohtaa? Valtteri, tuu maistaa namuja. Nopeeta. Nyt maistetaan namuja. Valtteri tulee 3 yökylään ja nyt maistetaan tästä. Mä valitsin vihreän, entä sä? Tän. Voidaan tehdä sika paljon viiveä. No niin. Oo, saatit saman värisen. Nyt maistetaan. Valtteri jo maistoi sen. Tää on ehkä yksi Valtterin koira. Me voidaan tehdä siitä video. Jos me kerritään. Seuraava on tää. Tämä pussi. Joo, tämä maistetaan. Näytetään, mitkä me valittiin. Valitsin tän. Valtteri valisi 2, mutta ei haittaa. Mä maistan. Suomaku. No, seuraavan pariin. Seuraavaan tää. Mitä täältä tulee? Mä otan kokispullo. Valtteri, mitä tulee? Ja taas pinkki. Okei, nyt maistetaan. Mä en vielä. Okei. Mulla on vielä se toinen suussa. Mutta mä maistan. Tää on liian kumista. No niin, hyvä. Nyt seuraava. Ainakin viimeisen pariin. No niin, Valtteri valitsi bonuksen täältä, kun tää on tikkari duo. Mä oon ennenkin maistanut, mutta on eri värinen. Ja sitten sen takia mä mietin, että kun me nuolaan molemmat, niin se ei oikein sovi hyvin. Joten aloitetaan. Se söi jo bonuksen. Nyt sä voit katsoa tai ottaa sieltä vielä lisää. Eli tämmönen. Katsotaan kuinka pitkä tikkari. Oh my god! Tää on mun Star Wars miekka. No niin, älä pelleile nyt. Eli tässä on mansikka ja tässä on ehkä kola. Minkälaista maistuu? Tää maistuu ihan mun maulta. Tää maistuu ihan mun supervoimalta. Otan yhden kirkeen. Näytä. Joo, toi on Skittles. Nyt tää mun Star Wars miekka menee näin. Taikaa. Se on vielä viimeisen pari. Valtteri ei niin saakaan juua tätä, joten mä maistan Moondyne Devi, vaikka oon maistannut. Ihan tavallinen hyvä maku. Otti vielä bonuksen. Mä tykkään näistä. Joo, saat aika bonus. Kukkoti. No niin, arvostelut. Täältä, niin se oli 2/5. Mitä sä sanot tästä? Yksi.
Yksi vaan. Yksi piste. Siis sitten tämä. Täältä. Yksi piste. Mä annoin 3 pistettä. Sitten tämä. 10 pistettä, vau. Wow. Mä annoin 5 pistettä, se on hyvä kyllä. Sitten tämä oli oikeesti, tää on 12/10. Se et voi nyt tietää, koska se et maistanut, mutta se maistui noin. Sitten tämä, ihan tavallinen 5/5. Joten tämä video alkaa olen tässä. Kiitos todella paljon, kun katsoitte videon. Tilatkaa kanava ja painakaa peukkua kelloa päälle. Me nähdään seuraavan Valterin kanssa videon parissa. Joten heippa!